Sunnuntaipäivän kävelyllä ollaan ja siis musta tuntuu siltä, että mä kävelen jossain vitsin Liisa ihmemaassa maassa. Siis, koska nämä kaikki talot on tällaisia. Siis mitä ihmettä? Mä en niinku todellakaan tiennyt, että San Franciscossa olisi tällaista. Siis nämä on ihan sairaan hienoja ja sairaan isoja. Meidänkin kadulla on tällaisia. Meidän talo nyt ei ole ehkä ihan kaikista koristeellisen, mutta siis ihan mielettömän hieno joka tapauksessa. Niinku wow, mä sanon. Ei ole yhtään absurdi olo, kun yhtäkkiä loppuivatkin noin kauniit talot ja tuli sitten tällaisia vähän isompia rakennuksia tähän. Tässä on mitä ilmeisemminkin San Francisco Symphony Orchestran kotipesä, eli tällainen konserttihalli. Tässä on joku tällainen hieno patsas. Siinä menee näitä San Franciscolaisia busseja. Ja toi talo, mitä mä aluksi näytin, niin se on kai sitten City Hall. Aikas massiivinen.